Iskelmä oikea asema. Yhdistetyn maajoukkuehan näyttäytyy täällä kuuluvuusalueella heinäkuussa aika näyttävällä tavalla. Nimittäin sunnuntaina 8. päivä heinäkuuta heidät voi nähdä, siis yhdistetyn miehet siellä Savo Gamesissa Lapinlahdella. Minä epäilen, että Saapungin Jarkolla on jotakin tekemistä tuon asian kanssa. Ja seuraavana päivänä, eli sitten maanantaina 9. päivä heinäkuuta, Siilinjärveltä lähdetään aamupäivällä hiihtämään rullasuksilla ja Kuopioon tullaan puolilta päivin. Maajoukkueen päävalmentaja Petter Kukkonen, onko tämä nyt joku PR-tempaus vai onko tämä raakaa kesäharjoittelua? No tämä on varmasti molempia, mutta kyllä me pyritään pitämään se enemmän sillä PR-tempauksen puolella. Meillä oli juuri siinä viikon leiri Vuokatin urheilupistolla siinä alla ja sitten poikien kanssa tuossa mietittiin, että tempausta nyt oikein kunnolla ja tehdään tämmöinen imakonnostustapahtuma ja samalla niin kuin se on hauska kuvio koko niin kuin uudelle joukkueelle, uudelle valmentajalle, päästään vähän tutustumaan toisimme paremmin ja kohdataan paljon ihmisiä, on toritapahtumia, on AP, siellä on pitstoppia ja ollaan Savo Gamesissa mukana ja sitten suksataan läpi Suomenniemen ja vielä keskellä yötäkin hiihdetään ja saunotaan ja uidaan tuolla järvessä ja näin poispäin ja päätetään koko pamaus tuonne Helsingin meidän yhteistyökumppanin, pääyhteistyökumppanin Europcarin tiloihin ja ministeri Stubb tulee meitä siellä ottamaan vielä vastaan, niin tässä on monta erilaista niin kuin aspektia tavallaan. Urheilu ja kulttuuri yhdistyy monella tavalla ja kesäharjoittelu ja imakoja, mutta imakopää edellä mennään, se on ihan selvää. Ministeri Stubb ottaa teidät vastaan, hän on sellainen kestävyyslajien mies itsekin, niin kuin tiedetään. Teillä on aikamoinen urakka, maanantaina aamupäivällä Siilinjärveltä lähdetään hiihtämään ja tiistaina pitäisi olla jo Helsingissä. Joo, kyllä sinä pojat vähän aikaa ihmettelivät, että meinaatanko tämmöinen konsepti läpi vetää, mutta sanotaan näin, että saa sinä laikkapunaisena tempoa menemään ja startilta kyselinkin tuosta, että olisiko vähän nopeampaa rullasuksia, että keskinopeudet saa varmasti olla siellä 30 kilometrin päällä, että ei se mikään semmoinen lomamatka kuitenkaan ole. Sitten kun hiihetään, niin hiihdetään ihan tosissaan ja sitten kun on toritapahtuma, niin sitten lyödään kättä ihmisten kanssa ja puhutaan niitä näitä tuntilokulla. Käydäänpäs läpi hieman tarkemmin näitä kelloaikoja tämän meidän kuuluvuusalueemme suhteen. Siis Lapinlahdella olette sunnuntaina siellä Savo Gamesissa, mutta seuraavana päivänä aamupäivällä maanantaina 9.7. Siilinjärveltä startataan. Kyllä, Siilinjärveltä lähdetään kello 10 ja Kojonkosken Mika on lupautunut siihen tulla meille avausosuudelle kannustamaan meidän joukkue. Meillä hiihtää myös joukkue mukana vanhana konkarina Hannu Manninen sekä Suomen kansallisteatterin näyttelijä Juha Varis. Ja sitten tässä onkin mielenkiintoista seurata sitä, että mitenkä tuota kolmikko Kojonkoski, Manninen, Varis, niin pysyykö he ensinnäkin luistimien tarullasuksien päälle ja pysyykö he maajoukkojen poikien perässä. Mutta tämä pumppu lähtee siis kello 10 Siilinjärveltä ja tehdään prologi hiihto Kuopioon. Ja sitten Kuopiossa kello 12 meidän olisi tarkoitus olla Satamatorin vieressä, tuossa Albatrossin edustalla, missä sitten on tunnin mittainen toritapahtuma odotettavissa. Ja siinä toritapahtumassa maajoukkue esitellään ja kesätunnelmista kerrotaan. Siellä on muun muassa nämä ja sitten meidän, tai tavallaan tähän Mäkipä-perheeseen kuuluva The Croisos-bändi esiintyy siellä, vetelee useampiakin biisejä ja tätä kannattaa tulla katsomaan senkin takia, että juuri urassa lopettanut Matti Hautamäki on lupautunut esiin, että kun soittamaan kitaraa Croisoksen mukana siinä, niin siinä voi tulla osoittamaan ja nauramaan Matille, että mitenkä se Enter Sandmani lähtee. Tarjolla siis mielenkiintoista kulttuurielämystäkin. Joo, Pujo Hiihtoseura esittäytyy, Mika Kojonkosken tervehdys kuullaan ja siitä sitten tuosta Kuopion sataman torilta lähdetään jatkamaan kohti etelää. Kyllä se näin menee, että kello 13 on virallinen lähtötilaisuus ja siitä jälleen haasteosuus Kuopion ABC Pitkälä, siis Pitkälahden ABC, mikä myöskin on Kuopiossa. Ja tähän haasteosuuteen osallistuu varmasti PHS:n ja Siilinjärven näitä nuorisokaartin miehiä yhdistetyn tulevia tähtiä, ihan alta 10-vuotiaita kavereita. Ja niin siis kello 13 virallinen lähtö ja siitä sitten lähdetään tämmöisellä tavallaan niin kuin Suomi juoksee -tyylisellä viestihiirillä menemään. Eli yksi urheilija hiihtää aina 15 minuuttia kerralla ja sitten kun hänellä on eväät syöty, niin sitten lennosta vaihtuu seuraava ja näin niin kuin rullaten mennään ihan Helsinkiin asti. Ja taisikin olla puhetta jo aikaisemminkin, että läpi seuraavan yön, että siinä on vähän haastetta sitten, että katsotaan alkaako uni painamaan siellä, kun ollaan tuolla jossakin Mikkeli ja Heinolan välillä kello 3 aamuyöstä.
Tämä tempaus on sinun, eli päävalmentaja Petteri Kukkosen ideoima ja PR-tempaus, mutta kyllähän tässä on tietysti jonkun verran taloudellistakin tavoitetta, eli syksyn leiritykset kaipaavat varoja ja tukea. Joo, meillä Fintsampingin taloudellinen tilanne on ollut pitkä aika erittäin haasteellinen ja meillä on yhtenä nöyrinä tavoitteena se, että me saataisiin kerättyä tämän tempauksen ansiosta kesä- ja syksyleiritykseen rahaa, että me saataisiin vietyä se suunnitelma, minkä minä olen laatinut, niin läpi. Ja tämä meidän suunnitelma on noin 70 vuorokautta leirejä, sekä no, se on Vuokatin urheiluopisto johtoisesti, mutta myöskin muutamia ulkomaan leirejä. Ja tosiaankin niin, että me saataisiin tehtyä tai talvella tavoiteltua niitä kovia tavoitteita, mitä me on aseteltu, niin meidän on pakko saada vietyä tämmöinen hyvinkin ankara leiritys läpi, ja tähän me kerätään tämän tapauksen johdolla rahaa. Petteri, jos joku nyt tämän juttutuokion perusteella innostuu asiasta ja toivottavasti innostuu asiasta, että mitenkäs minä voisin tukea tätä jaloa yhdistetyn lajia, niin vieläkö ehtii mukaan, miten kannattaa menetellä, minnekä voi ottaa yhteyttä ja niin päin pois? Kuitenkin paras tapa tukea sanoisin näin, että tulee paikan päälle, tulee taputtamaan meitä olalle ja jutustelemaan siihen, kyselemään maajoukkueen kuulumisia ja mielellään halutaan kohdata ihmisiä ja antaa sitä kautta oman tukensa meille ja uskoa yhdistettyyn sekä mäkihyppynenä vaikeinakin aikoina. Jos joku haluaa rahallisesti tukea, tuntee näin, että haluaa olla talkoissa mukana, niin minun henkilökohtaisesti voi ottaa yhteyttä. Eli Fintsampingin internetsivujen alta löytyy varmasti yhteystiedot, puhelinnumerot ja sähköposti, eli www.finjumping.fi. Niin sitä kautta saa varmasti yhteyden. Ja se kyllä se myöskin näin on, että apua tarvitaan, se on ihan selvä, ja hattu kourassa sitä nöyrästi apua pyydetään. Ja jos joku tosiaankin haluaa tätäkin kautta meitä auttaa, niin erittäin kiitollisia ollaan. Kiitoksia, Petteri Kukkonen. Yhdistetyn väki tavataan siis esimerkiksi Kuopion satamatorilla silloin 9. päivä heinäkuuta kello 12 alkaen. Iskelmä, oikea asema.